Joo, eli agenda on suurin piirtein tämmöinen. Tässä alkuun tulee vähän esittelyjä ja taustoja ja mä kerron pikkusen, että miten tässä ollaan. Sitten käydään läpi sitä, että mitä on tämmöinen luova aineeton pääoma, intellectual property, IP, mitä se niin kuin on, miten sitä tuotetaan ja miten sitä suojataan tai kannattaako suojata. Sitten käydään vähän läpi näitä työkaluja ja menetelmiä IP-suojaukseen, siis jos joku kokee olevansa kovin tuttu patentoinnissa ja tavaramerkeissä ja näissä, niin hyvä homma sitten tässä on vähän kertausta, mutta mä veikkaan, että monille nämä on myöskin semmoiset ei ihan niin suoraviivaisia asioita. Voidaan katsoa näitä maksuttomia IPR-tietokantoja, miten niitä kannattaa hyödyntää, koska sieltä löytyy tolkuttomasti semmoista tietoa, jota ei osata käyttää. Ja sitten lopuksi vähän sitä, että mistä saa niin kuin tietoa ja apua, että kuinka tästä eteenpäin. Ja tosiaan käytännön asioista tämä nauhoitetaan, joo, se on näin, että se idea on siinä, että käydään läpi sitten näitä kalvoja ja keskusteluita tässä ja se nauhoitus on sitten katsottavissa jälkikäteen. Mikrofoni pois, niin ei tule taustaääniä ja kamera pois, niin bittivirta ei kasva liian suureksi. Mun oma tausta on suurin piirtein niin kuin tässä aika pitkän linjan yrittäjänä toiminut niin kuin teknologia-alalla, ICT-alalla ja exitti tehtiin 2013 noista yrityksistä ja sitten mä oon aloittanut uuden, mutta tässä niin kokemusta on niin kuin yrittäjäelämästä aika pitkään, että jos täällä on yrittäjätaustaisia ihmisiä, niin tasan tarkkaan tiedetään, mistä on niin kuin kysymys. Sitten mä oon tehnyt tutkimustyötä ja jossain määrin opetusta LUTissa ja Aallossa ja on ollut tuolla ammattikorkeakoulumaailmassa myöskin. Ja sitten teen tämmöistä innovaatiokehittämistä. Mä oon keksintosäätiön puheenjohtajana, jossa rakennetaan tätä tämmöistä ideajalostamon konseptia ja sen avulla pyritään luomaan tämmöistä varhaisen vaiheen tuki- ja neuvontapalvelua ja työkalusettiä aloittaville ja yrittäjyyttä harkitseville, jolla pääsee sitten eteenpäin. Ja sitten teen tämmöisiä EU- ja EIC, Euroopan innovaationeuvoston rahoitusten arviointia, juurityöskentelyä ja startup-rahoituksen piirissä työtä. Et kun tällaisia taustoja tässä, tämmöinen maailma niin mulla avautuu. Ja tämä IP ja IPR-kuviot on tulleet yrittäjätaustan kautta sikäli, että me tehtiin toki keksintöjä ja patentoitiin niitä sitten aikanaan ja kun sitten lähdettiin sitä tekemään ja tuli niitä pääomasijoittajia mukaan siihen kuvioon, niin niille oli vaan tärkeää, että ahaa, teillä on niin kuin patenttihakemuksia, ne on hyvä juttu, mutta ei niin kuin mitään käsitystä, että mitä ne oli ne patenttihakemukset, että ne olisi voinut olla puhelinluettelon lehti laitettu patenttihakemukseksi ja se olisi niille kelvannut. Mutta toki se on niin kuin siinä, että pääomasijoittaja tietysti katsoo, että me varmaan itse tiedetään, mitä me tehdään, että luottaa niin kuin siihen, että se on järkevä patenttiaihe, mutta siitä heräsi se kiinnostus ja sitten tutkimustyössä lähdin tekemään tätä pienten yritysten kyvykkyyttä hyödyntää patenttijärjestelmää ja tässä nyt sitten ollaan ja näitä asioita esitellään ja luennoidaan. Tämä taustahanke, Marika kertoikin, kasvualusta uusille uudelle ja innovaatioille. Satakuntaliiton osarahoittama hanke, tai pitäisi oikeastaan sanoa EUn osarahoittama hanke. Satakuntaliitto toimii siinä niin kuin välittäjäorganisaationa, kiitoksia. Ja tämmöisiä tavoitteita ja nämä kasvufoorumit, tapahtumat ja työpajat, jossa nyt sitten ollaan, niin on näitä näitä menetelmiä. Keksintosäätiö on itse asiassa tässä hankkeessa yhtenä osatoteuttajana, ja me tehdään siihen hankkeeseen tämmöinen ideakilpailualusta, innovaatiokilpailualusta, jonka avulla sitten jatkossa tullaan tekemään tämmöisiä idea- ja innovaatiokilpailuja, ja tämä hanke tarjoaa tähän nyt sitten työkalun, millä tämä tehdään, ja tämä on nyt sitten hyvä pohja sille, että kuinka tämäkin esitys tässä nyt sitten lähti käyntiin. Ja sitten tässä on vielä, haluan mainita tämän Location Innovation Hubin. Meillä on näitä Suomessa 4 kappaletta näitä European Digital Innovation Hubeja, ja Bristechän vetää tätä RoboCoast
toimintaa, joka on yksi näistä ediheistä, ja sitten Location Innovation Hub on toinen, ja nyt itse asiassa niin kuin Keksintysäätiö ja Intellisys on mukana tässä Location Innovation Hubissa. Ja näitä palveluita, muun muassa sitten näitä tällaisia IP-konsultointipalveluita voidaan saada myös näiden edihien kautta. No, tämän työpajan tavoitteet tosiaan niin kuin perustietoa, ymmärrystä siihen, että mikä on tämä luova aineeton pääoma, miten sitä tehdään, tunnistetaan, suojataan ja hyödynnetään. Ehkä tämä herättää kiinnostusta näihin ja katsotte sitten oman yrityksen toiminnassa, että minkälainen on tilanne ja kuinka te voisitte hyödyntää tätä tietoa, mikä tässä tulee, ja tarjoaa sitten reittejä eteenpäin. No niin, nyt mulla olisi tässä niin kuin ensimmäinen tämmöinen quiz-kysely, ja mä haluan pikkusen saada käsitystä siitä, että mikä on kuulijakunta. Ja nyt mä mietin, että kuinka sitä nyt tehdään. Me voitaisiin tehdä nyt sillä lailla, kun jos olette siinä kuulla, niin teillähän on siinä se, mistä me saadaan tämä auki. Marika, autaksen vähän tässä, niin mä luulen, että siellä on jossain se peukutuspainike, niin semmoinen niin kuin reaktiot. Löydäksä sen sieltä jostain? Mä en nyt tässä, kun mä jaan ruutua, niin mä en näe sitä. Kyllä. Niin opastaksä ihmisille tänne, että mistä löytyy peukutuspainike? Joo, eli sieltä yläpalkista kaikilta pitäisi löytyä sieltä lähetä reaktio. Niin siitä kun painaa, niin tulee peukkua ja sydäntä ja uploadeja ja sitten tämmöisiä naurukuva ja hämmästynyt ilme. Niin mitäs näistä valitaan? Mitä Juhani toivoo? No nyt tehdään niin, että mä esitän kysymyksen numero 1. Olen mielestäni aika hyvin perillä IPR-asioista ja minulla on niistä kokemusta. Nyt sitten annetaan pieni hetki aikaa kaikille, jotka kokee, että kuuluvat tähän kategoriaan, niin pistäkääpä joku reaktio. Pitääkö päätellä, että ei kukaan? 1,2. Ai okei, mä en näe. Kato, mä pian tätä ruutua, niin mä en näe. Joo, mä voin kertoa. Pari peukkua nousi. Okei. No hyvä, no sä pidät siitäkin huolen. No toinen on, olen mielestäni aika hyvin perillä IPR-asioista, mutta ei ole juurikaan kokemusta. Nyt sitten niitä reaktioita, kiitos. Eikos niin? 3 peukkua tuli tähän mennessä. Hyvä, joo. No sitten 4. Hyvä. Ei siinä mitään. Ja sitten tämä 3. vaihtoehto, en ole kovin hyvin perillä IPR-asioista, mutta haluan oppia. Mä en näe niitä peukkuja. Joo, mä katsoin, tuleeko lisää. 2 peukkua putkahti jo tuohon heti tähän vastauksena. Vielä tuli 3. Aika tasaisesti menee eri vaihtoehtojen välillä. Joo, no tuleeko sitten valtava vyöry tähän viimeiseen, eli en ole kovin hyvin perillä, eivätkä ole ajankohtaisia. Nyt ei näy yhtään peukkuja tähän 4. vaihtoehtoon. No hyvä, okei. Eli voi sanoa, jos 2, 3, 3, niin se antaa vähän niin kuin osviittaa siitä, että mikä se jakauma suunnilleen on. Että hieno homma, löytyy väkeä, jotka ovat perillä näistä asioista ja on kokemusta, hienoa, ja sitten on tarvetta oppia uutta ja kaikkea tästä, niin tämä antaa vähän siihen, että niin kuin mikä on tämä jakauma, niin ei mitään sen syvällisempää siinä. Mutta ehkä tuossa, niin jos nyt lähdetään niin kuin miettimään sitten tätä, että mikä on tämä luova aineeton pääoma, mitä tämä nyt oikein tarkoittaa? Intellectual property IP, siis ensinnäkin toi termi intellectual property englanniksi, niin
sillä nyt ei oikeastaan ole Suomessa kovin hyvää vastinetta. Melkein paras on tämä luova aineeton pääoma. Pelkkä aineeton pääoma ei kelpaa, koska se on intangible asset. Ja se on niin kuin sen tarkoitus ja merkitys on vähän eri. Ja taas joku henkinen pääoma, niin on lakitekstin käännös intellectual propertysta, mutta sen antama mielikuva on hieman toisenlainen. Ja nyt taas nämä kalvot on tosiaan tämmöistä finglishia, että mulla on kalvoja englanniksi aika paljon tässä. Ja tämä on tätä realiteettia tässä maailmassa, mutta creations of mind, siis niin kuin hengen tuotoksia, ajatustyön ja luomistyön tuotoksia, keksinnöt, taiteen tuotokset, symbolit, nimet tai jonkinlaiset tämmöiset uniikit nimitykset, kuvat, joita käytetään liiketoiminnassa. Nämä on kaikki tämmöistä intellectual propertya ja niitä voidaan sitten suojata tämmöisiin intellectual property rights, IPR:n keinoin, jotka antaa sitten etuoikeuden tälle työntekijälle, luomuksen tekijälle sen luomuksen käyttämiseen. Mennään tuohon vähän tarkemmin sitten. Kuitenkin niin kuin me tiedetään, että innovaatiotoiminta ja uudistuminen, niin tämähän on aivan keskeinen juttu yrityksissä ja koko oikeastaan yhteiskunnassa. Uudistuminen ja innovaatiotoiminta, ilman sitä ei elä eikä pärjää. Ja nämä innovaatiothan syntyvät. Mistä nämä syntyy? Niin nämähän syntyy käytännössä, voisi sanoa, että siellä on niin kuin 3 menetelmää, mistä innovaatiot syntyy. Yksi on tieteellinen tutkimus ja sieltä tieteestä nousevat semmoiset syväosaamiset ja semmoiset aivan uudet ratkaisut. Ja niille lähdetään hakemaan niin kuin applikaatioita, sovelluskohteita. No toinen on tietysti se asiakastarve, että innovaatioita syntyy asiakastarpeesta, kun havaitaan, että asiakkaalla on tuommoinen tarve ja sitten löydetään siihen ratkaisu. Ja siinä syntyy innovaatio. Ja sitten se 3. tapa innovaation syntymiseen on siinä välillä. Se on tämmöinen syvää ja vahvaa osaamista sisältävä tämmöinen kehittämistyö, kehittämistoiminta, joka käyttää jo olemassa olevia tekniikoita ja ratkaisuja ja komponentteja ja yhdistelee niitä uudella luovalla tavalla ja tuottaa jonkin uuden ratkaisun. Ja se on sitten tavallaan semmoinen 3. tapa, miten innovaatiota syntyy. Ja näistä innovaatioista, näähän syntyy siis tästä niin kuin aineettomasta pääomasta, aineettomasta omaisuudesta, intangible assetista. Ne syntyy siitä niin kuin hengen luomuksina nämä tämmöiset innovaatiot. Ja intellectual property, IP, on sitten niin kuin sen mittari, että minkälaisia innovaatioita syntyy. Ja nyt jos me katsotaan yritysten arvon kehittymistä, niin tässä on tämmöinen graafi, joka tämmöinen Ocean Tomo-firma on tehnyt, ja se on tarkastellut niin kuin Standard & Poor's 500 on tämmöinen pörssiindeksi Yhdysvalloissa, joka sisältää niin kuin 500 suurta yritystä. Ja niiden markkina-arvo on tämä 100%. Eli markkina-arvolla tarkoitetaan siis sitä, että mikä on niiden pörssin valuaatio. Että millä hinnalla sen firman voi pörssistä ostaa pois, niin se on tämä 100%. Ja sitten ne katsoo, että paljonko siitä firman arvosta on intangible assettia ja paljonko on tangible assettia. Tämä tangible assetti on käsin kosketeltavaa semmoista. Siis se on taseessa löytyvä omaisuus, joka on niin kuin maatilkut ja koneet ja laitteet ja varastot ja raaka-aineet ja käteisvarat ja kaikki tämmöinen niin kuin käsin kosketeltava asia. Niin se on tangible asset, joka löytyy taseesta. Ja mitä pitemmälle tullaan tähän päivään, niin sitä pienempi osuus se tangible asset on sieltä firman pörssiarvosta. Ja tämä on nyt ihan tosi tärkeä asia noteerata ja huomata, koska maailma on muuttunut aika paljon tässä niin kuin 50 vuodessa ja tämä on tämä suunta, minne me ollaan menty ja ei ole mikään ihme, että tämä jatkaa edelleen kehittymistä. Että se, mikä on niin kuin tangible, niin ei ole niin kauheasti väliä. Joskus 1900-luvun alkupuolella pääoma, kapitaali oli tosi tärkeä tuotannon tekijä ja nämä niin kuin on olleet merkittävässä roolissa, mutta nyt ollaan tultu tilanteessa, jossa se kapitaalin merkitys on paljon pienempi. Ja sitten tämä, mikä on niin kuin intangible, niin sillä on merkitystä. Käytännön esimerkki Apple. Tämä kalvo on nyt lokakuulta, jolloin mä tämän asian viimeksi luennoin tuolla Aallossa, mutta
mutta niin ei tämä kauheasti ole muuttunut. Mä katsoin eilen, niin $229 oli muistaakseni Applen osakkeen hinta, vähän laskenut tosta. Ja kun Applella on tommonen määrä osakkeita, niin se tarkoittaa, että Applen kokonaismarkkina-arvo on $3,6 triljoonaa. Tuommoisella rahalla sen voisi ostaa pörssistä pois kuleksimasta. Ja sitten mä katsoin Applen taseen ja mä totean siltä taseesta, että siellä on $330 miljardia niin kuin niitä koneita ja laitteita ja varastoja ja kaikkea tätä taukkaa. No eihän tuo nyt ole kuin 9,2% sitä markkina-arvosta. No mitä on se 90,8% sitä markkina-arvosta? No se on intangible assettia. Tämä on just toi, mitä toi äskeinen graafi näyttää. Se Apple on siellä 90% sitä, se markkina-arvosta on intangible assettia. Ei löydy taseesta. Mitä se sitten on? Joku sanoi, että se on odotusarvoa sille, että se menestyy hyvin se firma. Kyllä, sitäkin se on, mutta sitä kutsutaan nimellä intangible assets. Se on sitä niin kuin käsin koskettelematonta, hahmottumatonta, vähän vaikeasti käsitettävää, että mikä se oikein on, mutta joku siinä on, joka se maksaa. No mitäs se on? Jos katsotaan, niin nämä tangible ja fiscal assets, jotka tässä niin kuin on siinä taseessa, niin ne on noi. Ja sitten meillä on se intangible asset, ja se on niin kuin 3 asiaa. Se on human capital, relational capital ja structural capital. Ja kun noita katsoo vähän tarkemmin, niin human capital on siis ihmispääoma. Se on se, ketä meillä on töissä, mitä ne osaa, kuinka fiksuja ne on, mitä ideoita niillä on, kuinka komittoituneita ne on. Kaikki tämä on sitä human capitalia. Sitten firmalla tietysti on myös tämä verkostot ja kaikki asiakkaat, toimittajat, toimialaverkostot, osakkeen omistajien perheet, kaikki tämmöiset niin kuin verkostot, mitä firmassa niin kuin on, niin nämä on sitä relational capitalia, joka siinä firmassa on. Ja tämä on niin kuin intangible asset, ja se ei ole taseessa millään tavalla, mutta se on arvokasta. Ja sitten 3 on tämä rakenteellinen pääoma, ja tämä on niin kuin se johtamiskulttuuri, standard operating procedures, että minkälaisia menetelmiä meillä on siinä firmassa käytössä, ja onko talossa niin kuin omaa sisäistä softa kehittää, tehty jotain työkalusoftia sinne taloon. En tarkoita Exceliä ja PowerPointia, vaan tarkoitan siis sellaisia, että tehdään joku räätälöity softa siihen johtamiseen ja siihen niin kuin operaatioon, tietokantoja, kaikkea tämmöisiä. Ja nämä on niin kuin sitä intangible assettia, mikä jokaisella firmalla on. Mutta sitten niin kuin, kuinka paljon teilläkin firmassa sitten mietitään näitä asioita, niin väittäisin, että ei välttämättä kovin paljon. Niiden niin kuin dokumentointia tai niiden niin kuin kehittämisen suunnittelua ei juurikaan yleensä tehdä, vaan tämä on vaan sitä, se vaan on. Ja nyt se pointti on niin kuin siinä, että tuosta intangible assetista, sitä käsin koskettelemattomasta pääomasta, niin sitä syntyy intellectual property, joka on sitten tämmöistä luovaa henkistä pääomaa, luovaa aineetonta pääomaa, luovaa aineetonta omaisuutta. Niin sitä syntyy sitä tämmöisten prosessien kautta, jotka ei ole mitään ihan triviaaleja, eikä niitä oikein tutkimuskaan ei näihin kovin syvälle ole päässyt, että mitä nämä oikein on. Tämä on aika niin kuin keihäänkärkeä nyt menossa tässä, että mitä tässä niin kuin tiedetään näistä ja tehdään, mutta jollakin tavoin noista human capitalista, relation capitalista ja social capitalista, niistä niin kuin prosessien kautta syntyy menetelmiä, käytäntöjä, dokumentteja, tietoa, keksintöjä, parannuksia, taiteellisia tuotoksia, luomuksia, mielikuvituksen tuottamia luovia oivalluksia. Ja se on sitten intellectual propertya. Se on sitä. Ja se on se, mitä me voidaan mitata jollakin lailla ja joka voi sitten niin kuin olla se arvokas. Kaikki tämä on sitä arvokasta, mutta toisaalta tavallaan se sitten, minne se sitten se arvo määräytyy näihin IP-elementteihin. Ja noita voidaan sitten lähteä jollakin lailla myös suojaamaan. Et nyt kun katsotaan, niin
niin näihin löytyy erilaisia työkaluja, että miten me suojataan. Koska on tietysti ihan selvää, että jos me tehdään keksintö talossa tai mä teen jonkun erinomaisen uudenlaisen idean ja sitten tuon sen markkinoille, niin jos kilpailija sitten heti paikalla kopioi sen mun tuotteen ja idean ja tuo kilpailevan tuotteen markkinoille, se ei ole kovin kiva tilanne, se on vähän tylsää. Mä oon tehnyt kauheasti duunia ja sitten kilpailee, kun ratsastaa mun saavutuksellinen ja katsoo vielä, että mikä meni pieleen ja mikä onnistui ja tekee vielä vähän parannetun tuotteen siitä, niin se on huono homma. Ja sitä varten niin kun näitä pitää pystyä suojaamaan näitä hengen tuotoksia, hengen luomuksia. Siihen suojauksiin löytyy tämmöisiä formaaleja tapoja, jotka on näitä rekisteröintejä, että haetaan patenttia tai haetaan tavaramerkkiä tai määritellään liikesalaisuus ja näin poispäin. Ja sitten sieltä löytyy näitä tämmöisiä niin kuin non-formaaleja menetelmiä, jotka sitten on vähemmän niin kuin standardoituja, sanotaan näin. Ja käytännössä niin yritys, kun lähtee tekemään tämmöistä IP-strategiaa, niin se sitten niin kuin miettii näitä molempia, että siellä on ne formaalit suojaukset, patentit ja muut, ja sitten siellä on nämä tämmöiset niin kuin ei-formaalit suojaukset, joita sitten voidaan myöskin niin kuin tehdä, että joku kvasimonopoli, jossa sä sidot sen verkoston niin kuin hyvin tiiviisti tähän palvelukonseptiisi kiinni, niin se tekee sen tosi vaikeaksi. Siis joku Microsoft esimerkiksi, niin jos tietokoneen rautavalmistaja haluaa myydä tietokoneensa ilman Microsoftin Windows-käyttöjärjestelmää, niin tämähän on tehty tosi vaikeaksi, koska se tarkoittaa sitä, että siis sä et voi myydä yhtä mallia ilman Windowsia, vaan pitää myydä kaikki mallit ilman Windowsia. Microsoftilla on tämmöinen politiikka ollut jo pitkään, ja se on niin kuin, tekee sitä sen niin kuin monopoli, että aina jos menet ostamaan uuden tämmöisen niin kuin raudan tietokonekaupasta, niin et sä saa sitä rautaa ostettua ilman Windowsia. Se on siellä aina. Ja tai tietysti jos ostat Macin, niin sitten se ei ole siellä. Mutta käytännössä niin tämmöiset Intel-pohjaiset prosessorit yleensä on sitten Windows-koneita. Mutta joo, tämä on niin kuin nyt sitten tämmöinen lähtökohta siihen, että mitä tämä on, ja se luova ja aineeton ja pääoma, niin sitähän tämä nyt kaikkea sitten on. Se luovuus tarkoittaa, että tämä on tämmöistä oivaltavaa ja yllättävää keksinnöllistä, mitä me tuotamme. Aineetonta se on, koska se ei ole käsin kosketeltavaa, se on aika vaikeasti mitattavaa lopultakin, odotusarvoa näkymätöntä, mutta vaikuttavaa. Ja sitten se on pääomaa, koska IPtä, kun sitä sitten suojataan formaalisti ja laitetaan siihen näitä IPR-suojauksia, niin sitä voi pantata ja se kelpaa vakuudeksi, se on myytävää. Se on tärkeä tuotannontekijä. Mutta tällaisia elementtejä tässä niin kuin IPn taustalta löytyy, ja jos sitten katsotaan käytäntöjä, niin nämä keksinnöt ja uudet menetelmät on laitteita, komponentteja tai menetelmiä, jotka sitten voidaan patenttisuojata, tai sitten löytyy IP-omaisuutta, löytyy niin kuin just taiteelliset tuotokset, nimet, muotoilut, ja sitten löytyy niin kuin varsinaisesti tekijänoikeudenalaisia tämmöisiä taideteoksia tai sitten erilaisia tuotoksia, jotka ei välttämättä ole taidetta, mutta ovat tuotoksia. Niin nämä on sitten niin kuin suojattavissa ole. Tyypillisesti, jos me mennään kauppaan ja joku tuote ostetaan, niin kyllä niissä niin kuin on sit yleensä aika paljon, varsinkin näissä kompleksissa nykyisissä tuotteissa, on erilaisia IP-oikeuksia sisään rakennettuna. Katsotaan joku älypuhelin, niin kaikkea löytyy. Et siis löytyy tavaramerkki, no Nokia ei kyllä enää löydy, vai hetkinen, löytyyhän se kyllä, Nokia on taas nimellä markkinoilla, mutta pointti siinä, että niin kuin samoja elementtejä löytyy kaikista. Jos on Applen puhelin, niin löytyy Applen tavaramerkkiä, löytyy iPhone-tavaramerkkiä, löytyy Omena-logoa ja löytyy muuta tämmöistä. Patenttia löytyy iso määrä siltä takaa, sitten muotoilun suojaa löytyy ja copyrightia löytyy ja sitten on varmasti vielä liikesalaisuuksiakin, joita ei
välttämättä tiedetä, mutta siellä ne taustalla vaikuttaa. Et nyt niin kuin lähtökohtaisesti tämmöinen, että tässä yritysten toiminnassa ja bisniksen kehittämisessä ja innovaatiotoiminnassa, niin meidän täytyy muistaa ja huomata, että nämä intangible assetit, nämä tämmöiset henkinen pääoma, ihmispääoma, verkostot ja rakenteelliset ratkaisut, nämä on sitä niin kuin materiaalia, sitä pohjamateriaalia, joka tuottaa meille intellectual propertya, luovaa aineetonta pääomaa. Ja se luova aineeton pääoma on tosi arvokasta firman kannalta ja sen kehittämiseen, sen dokumentointiin, sen määrittämiseen ja sen suojauksiin kannattaa käyttää aikaa ja energiaa. Et jos ei halua pelkästään niin kuin toimia siinä niin kuin hyvin triviaalissa toimintaympäristössä, jossa ei ole kauheasti arvon kehitystä, vaan on vaan joku, että mä palvelen tällä lailla, että mä teen, siis hyvää bisnistä voi tehdä ihan peruspalvelullakin. Mä en tarkoita, etteikö se ole mitään ihan ok, se toimii hyvin. Me tarvitaan partureita, me tarvitaan ärkkioskeja, kauppoja, me tarvitaan kaiken näköistä toimintaa yhteiskunnassa ja nämä on kaikki arvokkaita ja ne voi tuottaa hyvän niin kuin pohjan sille elämiselle ja olemiselle, no problem. Mutta jos taas sitten on jollakin lailla innovaatiotoiminnassa mukana ja pyrkii sitä firman arvoa kehittämään, niin sitten jees, sitten me ollaan niin kuin tällä alalla. Sitten kannattaa näihin kiinnittää tosi vahvasti huomiota. No joo, mä myöskin vähän teen nyt sitä, että mä vähän skippailen näitä, koska tässä on materiaalia niin paljon, niin mä en näitä kaikkia tule näyttämään. Mutta ehkä yksi juttu on tietysti, että sitten kun me tehdään jotain IPR-suojauksia, niin otetaan tuosta, niin IPR-suojausten käyttäminen on sitten niin kuin se toinen juttu, että okei, firma tekee jotain luovaa aineetonta pääomaa, no mitäs sitten, mitäs me sillä tehdään? No sitä voi tietysti hyödyntää siinä omassa toiminnassa, että sä voit itse ruveta valmistamaan tuotetta tai käyttämään sitä tavaramerkkiä siinä markkinoinnissa ja saat sitä hyötyä itsellesi siihen omaan toimintaan. Työntekijät tykkää, kun firmalla on tämmöistä IPtä ja ne näkee, että tämä on niin kuin semmoista arvokasta ja hyvää, että tämän kanssa on kiva tehdä duunia, niin se on arvokas asia. Rahoittajat tykkää, että okei, toi on ihan varteenotettava firma, että tolle kannattaa rahoitusta antaa ja asiakkaat tykkää, kun voit niin kuin näyttää, että sulla on tätä innovatiivisuutta ja pystyt hyödyntämään sitä omassa toiminnassasi. No sitten tietysti voidaan ajatella, että sitä IPtä ja näitä IPR:iä voidaan käyttää myöskin lisensointiin. Eli sä voit sitten halutessasi lisensoida sitä sun IPtä antamalla sitä jonkun toisen käyttöön. Ja silloin tehdään lisenssisopimus ja sitten tämä toinen osapuoli maksaa rojalteja ja maksaa jotain maksuja siinä ja siinä taas niin kun annat sille lisenssin ja sen lisenssin myötä myöskin tarjoat sille yleensä sellaista know-howta, semmoista osaamista, jonka avulla se saa sen prosessin pyörimään ja saa sen bisniksen kukoistamaan. Sitten te molemmat olette iloisia. Hän pystyy isojen kanavien kautta myymään sitä ja sä et olisi koskaan päässyt siihen, ellei tämä olisi ottanut lisenssiä sulta. Mutta se lisenssin myyminen vaatii, että sulla pitää olla jotain myytävää. Ja silloin tämä IPR-suojaus on se, joka siinä täytyy olla. Ilman sitä ei ole lisensoitavaa. No sitten se tarjoaa myöskin vaihtokaupan, että jos lähdetään johonkin kehittämishankkeisiin, tehdään yhteistyötä, lähdetään tämmöisiin isoihin verkostoihin, joissa standardoidaan jotain teknologioita, niin pitää olla IPR, koska muuten ei ole pääsyä näihin hankkeisiin. Sitten voidaan vaihtaa, että mulla on nämä patentit ja sulla on noi patentit, että tehdään yhteistyötä ja sovitaan, että voidaan käyttää nyt tässä kehittämisessä. Että ristiin näitä ja sitten voidaan niin kuin ristiilisensoida näitä. Me aina luetaan välillä lehdestä, että nyt on Nokia ja Apple sopineet jonkun ristiilisensoinnin jostain asiasta tai Samsung on voittanut oikeudessa Qualcommilta jonkun summan tai päinvastoin, että näitä lisensointeja tämmöistä niin kuin yhteistyötä täytyy tehdä, tai sitten se niin kuin pitää olla niin kuin pelimerkkinä siinä tämä IPR, että pääsee näihin piireihin. Ja toki sitten myöskin se, että siirretään se IP
sinne johonkin spin-offiin tai joint venture-yritykseen ja sitä kautta se liiketoiminta sitten voidaan viedä eteenpäin tai sitten ihan vaan firman myynnissä se IPR-suojaus on tärkeä asia, että niin kuin tuosta nähtiin sitä Ocean Tomon graafista, niin ei sillä firmalla ole arvoa, jollei sillä ole niitä IPR-suojauksia. Sitten ne pitää olla, muuten ei ole arvoa. Mitä kaikkia voidaan lisensoida, niin lisenssejäkin on erilaisia. On brändilisenssi, se perustuu niin kuin tavaramerkin käyttämiseen. Sitten on ohjelmistolisenssi, niin kuin tiedetään, että jokainen tuntee sen ohjelmistolisenssin, että kun sellainen on, niin sitten sitä voidaan hyödyntää sen lisenssin puitteissa sitä ohjelmistoa. Ja teknologialisenssi perustuu sitten patenttiin tai hyödyllisyysmalliin ja sen suojaamaan keksintöön. Brändilisensseissä on tämä ihan voidaan niin lisensoida brändi sinällään, että Philipsin brändi voidaan lisensoida jollekin televisiovalmistajalle, joka sitten rupeaa valmistamaan televisioita myymään niitä Philipsin nimellä. Ja Philips saa siitä sitten niin kuin kerää rahat. Se ei ole Philipsin televisio, se on vaan Philipsin brändi. Philips tietysti haluaa myös kontrolloida jossakin määrin sen television laatua, jotta se brändi ei vahingoitu. Mutta tämä on niin kuin se toimintamekanismi, se toimintaperiaate, miten tämä homma toimii. Franchisingissa niin kuin joku Picnic tai mitä näitä on, näitä ravintolaketjuja, McDonald's, niin siinä sä saat sen franchising-antajan niin kuin imagon ja brändin käyttöösi ja hän antaa sulle tukea sitä prosessia ja tarjoaa sulle menetelmät ja materiaalit ja sinä vaan niin kuin pyörität sen bisniksen siellä ja merchandising on sitten se kolmas, että sitten otetaan niin kuin jotain, tehdään muumeista sitten niin kuin kaiken maailman tuotteita, muumi brändätään erilaisiin tuotteisiin. Eli brändilisensointia voidaan tehdä eri tavoin. Softalisensointia voidaan tehdä niin, että on joku end user license agreement siinä softassa. Ja sitten teknologiaa voidaan lisensoida niin, että on sitten erilaisia niin kuin mahdollisuuksia, että mikä on se teknologian lisensoinnin motiivi, että onko se access to technology vai onko se freedom to operate ja minkälaisia tavoitteita sekä lisenssoijalla että lisenssin antajalla että lisenssin ottajalla siinä sitten on. No nyt sitten niin näitä työkaluja IP:n suojaamiseen, niin nämä on nyt varmaan sillä kanssa pakko vähän käydä läpi nämä työkalut, että me tiedetään mitä näitä on. Ja käytännössä niin otetaan hetkinen tuosta. Mä otan tuon yhden yleiskuvan ensin näin, niin tämä antaa sen yleiskuvan, että mitä näitä niin kuin löytyy. No patentit ja hyödyllisyysmallit. Nämähän siis suojaa teknologisia keksintöjä. Niitä haettiin viime vuonna, 2022, jo 3 vuotta sitten, niin nämä tilastot menee vähän aina jäljessä, enkä mä 23 tilastoa tainnut vielä katsoakaan, niin 3,5 miljoonaa maailmassa ja hyödyllisyysmalleja 3 miljoonaa, eli toi on niin kuin se volyymi suurin piirtein globaalisti, mitä haetaan patentteja. Noilla hujakoilla ne liikkuu. Tavaramerkki on se kaikista suosituin, niitä on haettu 15 miljoonaa päälle. Ja sitten on noita mallioikeuksia on haettu 1,5 miljoonaa maailmassa. Noita copyrightteja ei haeta, ne syntyy automaattisesti ja sitä kautta niiden niin kuin tilastot eivät näy missään. Ja samoin nämä toiminimet ja domain-nimet, niin kuin näitä vaan on. Liikesalaisuudet, complexity, defensive publication speed, nämä on näitä vaihtoehtoisia epäformaaleja menetelmiä sitten. Mutta jos nyt katsoo niin kuin firman toimintaa, niin kyllä siis tavaramerkki on itse asiassa se, mistä pitää lähteä liikkeelle. Ja jos ei teillä vielä ole firmalla tavaramerkkiä, niin nyt oikeasti harkitkaa, koska tämä on niin kuin semmoinen, että tämä on se firman arvon perustan, siis arvon rakentamisen perusta. Firman arvon rakentaminen lähtee liikkeelle tavaramerkistä. Se on se, johon se niin kuin kaikki perustuu. Ja tavaramerkki on siis merkki, joka auttaa erottamaan sinun firmasi kilpailijoista ja antaa sun firmalle semmoisen uniikin ilmeen. Ja jos katsot
vanhaa puhelinluetteloa ja katsot putkiliikkeitä ja siellä on kakenputki ja penanputki ja maranputki, niin miten ne erottuu toisistaan? Ei yhtään mitenkään, siis se kakepena ja mara ei niinku auta meitä tässä asiassa. Mutta jos sitten löytää semmoisen kunnon hyvän identifioitumistavan, jolla se erottautuu sitä joukosta, niin se on arvokas asia ja sitä kannattaa niin kuin suojata. Ja tämä on nyt nimenomaan se, mitä niin kuin tavaramerkki tekee. Tavaramerkiksi voi rekisteröidä minkä tahansa asian, jonka voit graafisesti ilmaista. Siis pistät paperille sen, niin sen voi rekisteröidä tavaramerkiksi. Myös niin kuin äänet, melodiat, tunnarit, voidaan 3D-mallit, GIFit, tämmöiset voidaan niin kuin rekisteröidä tavaramerkiksi. Niitä on sanoja. Sanamerkki on yleensä niin kuin tavallaan kaikista paras ja vahvin, koska se sanamerkki antaa hirveän monipuolisen käytön siihen. Jos se on sitten tämmöinen niin kuin graafinen logomerkki, niin sekin on totta kai siis kaikki tunnistaa ja tiedetään, että kun toi logo näkyy, niin me tiedetään, mistä on kysymys, tai sinne voi olla niin kuin yhdistelmämerkkejä tällä lailla, että siinä on Starbucks Coffee ja sitten tämmöinen graafinen elementti tai Ikea tuolla niin kuin sisällä, niin nämä on niin kuin tämmöisiä yhdistelmämerkkejä tai graafisia merkkejä. Ja tämä on niin kuin tärkeää sekä sille kuluttajalle, että pystyy erottamaan sen tuotteen, mitä on ostamassa, että sille bisnekselle, että pystyy erottautumaan. Sitten katsotaan tuossa, mä nyt vähän hypin noita eteenpäin. Tuossa nyt varmaan niin otetaan, tässä on esimerkki, maailman vanhin tavaramerkki on tämä. Se on toi Bass Brewing Company lähetti uuden vuoden yönä ton Clerkin odottelemaan, kun ensimmäistä 76 aukesi tavaramerkkitoimisto Yhdysvalloissa. Niin hän oli sillä ovella jonottamassa ensimmäisenä ja sai rekisteröidä tavaramerkki numero 1. Ja se on tämä Bass Pale Ale, ja tavaramerkki on siis edelleen voimassa. Tämä on niin kuin siinä mielessä kiva, että tavaramerkkihän on voimassa ikuisesti, kun se vaan uudistaa 10 vuoden välein. Toinen on sitten tämmöinen firma, jonka tavaramerkki on siis kehittynyt vuosikymmenten aikana. Tässäkin on semmoinen hauska tarina, että alun perin kun Shell Company perustettiin, niin sillä ei ollut mitään tekemistä öljyn kanssa. Se siis perustettiin kampasimpukan hyödyntämiseen se firma. Ja siitä tulee tuo tavaramerkki. Mutta se sitten vähän toimiala muuttui siinä matkan varrella ja meni vähän eri suuntaan. Ja toi vähän skipataan tosta. Taas tosta tässä on tämmöisiä tunnettuja tavaramerkkejä ja sitten on niiden laskennallisia arvoja. Tämä on nyt pikkusen jo mä voisin vähän uudistaa tätä slaidia. Mä en ole nyt tehnyt tätä uusiksi pariin vuoteen, että tässä voisin sanoa, että täällä on tavaramerkin arvo on Amazonilla kasvanut aika hirmuisen rajusti 10 vuodessa. Ja tuossa General Electric taas on niin kuin pudonnut puoleen, yli puoleen on pudonnut sen arvo. Ja sitten täällä on nämä vihreäkulmaiset, niin nämä on sellaisia, jotka ei 10 vuotta aikaisemmin edes ollut tällä listalla maailman arvokkaimmista tavaramerkeistä. Ja nyt vaan tulee tänne Teslat ja Facebookit. Tämäkin elää tämä taulukko, mutta jos niin katsoo, että Applen tavaramerkin arvoksi arvioidaan $408 miljardia, niin se on ihan kohtalainen potti. Nokia oli vielä 2010 tällä listalla. Ihan top 10 oli muistaakseni Nokia, mutta sitten se sieltä lähti, kun puhelimet lähtivät ja ei ole sen jälkeen näkynyt yhtään suomalaista täällä. Mutta että firman arvo nyt tänne se niin kuin rakentuu sitten loppujen lopuksi, näitä tavaramerkkien arvoja mitataan ja niitä voidaan arvioida ja tänne tietysti olisi kiva päästä ja jokainenhan sitten niin kuin arvaa, että suurin piirtein voisi sanoa, että kun tämmöistä katsoo, niin todennäköisesti Red Bull on se mielikuva toivottavasti monille, joka tulee ja tästä taas niin kuin saattaisi olla tuo TripAdvisor ja tuosta kaikki varmaan arvaa, että ei nyt ole mikään SKF Ball Bearingsista kysymys, vaan
Audin logo. Et tavaramerkin arvo tulee just siinä, että se tunnistetaan sitten ja se on niin semmoinen hyvä suojaus. Sitten tavaramerkin suojaus on myös aika tärkeä sikäli, että jos se menee niin kuin silleen pieleen, niin siitä voi tulla vähän vahinkoa. Kaikki tuntee tämän alemman MOI-logon. Tätä mainostetaan ja tämä on niin kuin iso teleoperaattori. Mutta Palko Interactive tuolla Kymenlaaksossa niin 2008 rekisteröi tämmöisen MOI-logon. Mutta Matias Eriksson silloin niin kun teki semmoisen pienen mokan, että hän ei oikein funtsinut, että mihin tavaramerkin luokkiin hän sen laittaa. Ja niin hän laittoi sen 9 ja 42, kun oikeasti niin kun olisi ehkä voinut olla tämä 38 ja varsinkin tuo 38 olisi voinut olla kaukoviestintäpalvelut, koska tämä Palko Interactive teki tämmöisiä sisätilanavigointijärjestelmiä. Ja tämä MOI oli niin kuin heidän semmoinen brändinsä siinä. Ja nyt sitten kun tämä teleoperaattori tuli markkinoille, niin Matias sitten joutui tilanteeseen, että se asiakkaat rupesi kysymään, että mikä siis hetkinen, onko tällä nyt jotain tekemistä operaattorin kanssa ja sä käytät samaa nimeä ja niin kuin sekoittui. Tässä tuli sekaantumisvaara, oli ilmeinen, koska Matias ei ollut rekisteröinyt sitä niin kuin sopiviin luokkiin. Et kun tavaramerkkiä lähdette hakemaan firmalle, niin please, älkää tehkö sitä tuosta vaan vasemmalla kädellä sutasten, vaan käyttäkää asiantuntijaa. Siis kyllä mä sanoin, että tässä paikassa niin kun näiden patenttiasiamiestoimistojen ja IPR-toimistojen palvelut, niin siinä ei kannata niin kun ruveta säästämään, että ohittaa ne ja tekee itse. Kyllä nämä on tehtävissä itse, mutta ihan oikeasti niin sit voi tehdä sen munauksen, että sitten se menetetään se oikeus. Että tuossa niin ehkä voi sanoa, että tämä on hyvä, koska tämä kertoo, meillä voi olla ihan saman nimisiä tuotteita, mutta kun ne on eri luokkiin rekisteröityjä, niin ne ei ole sekaantumisvaaraa. Jos sä menet ostamaan Volkswagen Poloa, niin sä tuskin vahingossa ostat aurinkolaseja tai silmälaseja tai teepaitaa tai karkkipötköä, vaikka ne on samalla nimellä. Et niin kuin sekaantumisvaaraa ei ole, kun ne menee selkeästi eri luokkia, se bisnes on eri. Ja sitä varten kun samalla nimelläkin sä voit rekisteröidä saman nimen, mutta eri luokassa. Ja Matiaksen ongelma oli siinä, että hän jätti rekisteröimättä sen siinä luokassa, missä hänen toimintansa oli. Ja silloin se niin kuin menikin sekaisin. Tuli sekaantumisvaara ja tuli sekaantuminen. Et tavaramerkki on kyllä se niin kuin lähtökohta tähän tekemiseen ja sen tavaramerkin kanssa kun kannattaa tosiaan, se kannattaa ensimmäiseksi firmalle rekisteröidä. Sitä kannattaa vähän fundeerata ja jos se saa niin kuin sama kuin firman nimi, niin se on aina parempi. Domeinit siihen mukaan, niin sitten meillä alkaa olla semmoinen hyvä paketti, että sillä voi sitä firman arvoa ruveta rakentamaan. No tekijänoikeudesta voin muutaman sanan tuossa puhua, mikä on tekijänoikeudet ja lähioikeudet. No me kaikki tiedetään tekijänoikeudet, että mitä ne on, että taiteilijalle maksetaan taiteilijan palkka ja ei saa plagioida eikä kuunnella musiikkia eikä varsinkaan kopioida edes omaan käyttöön yhtään mitään, joka sinällään niin kuin ei pidä paikkansa, vaan on näiden vanhojen DVD-levyjen ja muiden fyysisten materiaalien takakansien uhkauksien ne uhkaukset on olleet ihan aiheettomia ja laittomia suorastaan, mutta siellä on ollut niitä uhkauksia, että tätä ei saa millään tavalla kopioida. Tekijänoikeushan on tämmöinen tekijän oikeus. Eli kun joku luo taiteellisen teoksen, joka olkoon sitten niin kuin kirjallinen teos tai musiikkia tai draama tai veistos tai kuvataidetta tai muuta vastaavaa tai sitten vaikka 3D-malli tai elokuva, tietokanta, softa, niin niihin kaikkiin niin kuin sisältyy tekijänoikeus. Niin katsotaan, että ne on tällaisia niin kuin tekijän omakohtaisen vaivannäön ja pyrkimyksen ilmentymiä, joka osoittaa hänen persoonallisen tyylinsä ja hänen ratkaisunsa tähän asiaan. Ja silloin se saa automaattisesti tekijänoikeuden suojan tämmöinen niin kuin teos. Tekijänoikeus ei
kosketa pelkästään niin kuin tätä niin kuin isoa taidetta, tämmöisiä niin kuin just Rembrandtin maalauksia tai vastaavia. Tosi Rembrandtin tekijänoikeus on siis jo mennyt aikaa sitten, mutta Sibeliuksen tekijänoikeudet esimerkiksi ovat vielä voimassa. Niin ei pelkästään näitä, vaan sitten se on ihan niin kuin kaikki se, mitä me teemme. Siis esimerkiksi tämä PowerPoint-sarja, niin tämä on niin kuin tekijänoikeuksien alainen PowerPoint-sarja, koska se osoittaa, se on niin kuin vaivan tulos ja osoittaa minun tapaani kertoa asioita, niin se on niin kuin tekijänoikeuden tuotos, tekijänoikeuden alainen. Ja jotta saa tekijänoikeuden, niin pitää niin kuin täytyy niin kuin olla teos, jotta saa niin kuin täyden tekijänoikeuksen. Niin tässä on oikeastaan tämmöinen teoskynnys on yksi kysymys tässä tekijänoikeudessa, että ylittääkö tämä tuotos sen teoskynnyksen. Onko se tarpeeksi originaali, onko se tarpeeksi, niin kuin, onko se nähty vaivaa. Jos se on sellainen, niin silloin se saa sen copyrightin suojan täydellisenä. Jos ei, niin se voi saada sitten sen niin kuin läheisoikeudet suojan, tekijänoikeuden läheisoikeuksien suojan, mutta ei sitä täyttä tekijänoikeussuojaa. Mitä eroa näillä suojilla on, niin kun teos valmistuu, niin jos se ei saa sitä jos ei se ylitä sitä teoskynnystä, niin se saa maksimissaan 50 vuotta suojaa sitä teoksen valmistumisesta. Se voi olla lyhyempikin tietyillä tuotoksilla, niin kuin tietokannoilla se on 15 vuotta. Mutta siis se saa tietyn määräaikaisen suojan sille kyseiselle teokselle. Silloin se on suojattu. Sitä ei saa luvatta käyttää. Mutta jos se teoskynnys ylittyy, niin sitten odotetaan tekijän kuolemaa, ja kun tekijä kuolee, niin sitä se on 70 vuotta vielä voimassa se tekijänoikeus. Eli tällä perusteella juuri kun Sibelius kuoli, oliko se 58, niin nyt 28 sitten periaatteessa tulee 70 vuotta kuluneeksi, ja silloin ne loputkin Sibeliuksen teokset vapautuu tekijänoikeudesta. Tämä vaihtelee. Kanadassa se on siis kuoleman jälkeen 50 vuotta, Meksikossa on kuoleman jälkeen 100 vuotta. Että tämä on vähän maittain vaihtelee, mutta aika yleinen käytäntö on se kuoleman jälkeen 70 vuotta. No, tässä on esimerkiksi 2 kuvaa. Kumpis näistä on tekijän oikeus? Jaha, kuuluuko? Kuuluu kyllä, pikkuisen pätkäisi, mutta nyt kuuluu taas, mutta esitys hävisi. Joo, esitys hävisi, koska mä en tiedä, mulla tuli ilmoitus, että epävakaa verkkoyhteys ja sitten rupesi hakemaan takaisin tähän meetingiin. Mutta joo, eli tässä on 2 valokuvaa ja toinen näistä on teos ja toinen ei ole teos. Eli ei ylitä teoskynnystä. Ja näin kun sitä äkkiä katsoo, niin ei ole välttämättä ihan helppo nähdä, kumpi näistä on ja kumpi ei ole teos. Mutta sitten kun nämä on molemmat ratkaistu tuolla tekijänoikeusneuvostossa, niin todettiin, että toi Kalle Kultalan kuva on teos. Siinä on dramaattista tunnelmaa, rakennettu valoilla, ajoituksella, sommittelulla ja rajauksella. Kun taas tämä Nasreddinin kuva, niin ei ylitä teoskynnystä, koska se ei ole niin kuin riittävän omaperäinen ja persoonallinen panos. Siinä vähän niin kuin perustellaan, että jos kuka tahansa Matti Meikäläinen olisi ollut tuossa paikassa, niin suurin piirtein tuommoisen kuvan se olisi ottanut. Ja sitä varten se ei ylitä teoskynnystä. Mutta nämäkään ei ole ihan triviaaleja, että mikä on teos ja mikä ei ole. Että onko se 70 vuotta kuoleman jälkeen vai onko se niin kuin lyhyempi suoja. Tällä Nasreddinin kuvalla on se 50 vuotta ollut se suoja. Ja tällä taas on niin kuin Kalle Kultalan kuolemasta se 70 vuotta. Mutta sitä saa opetustarkoituksiin käyttää tämmöisenä esimerkkinä. Ja näitä on muitakin. Oli tämä Saanan ja Ollin mattosuunnitelma, jota Tokmanni ja Jyski tilasi Egyptistä vastaavaa kuviota ja rupesi sitä sitten myymään. Me ei nyt koskaan
koskaan oikein saatu tähän semmoista niin kuin järkevää ratkaisua, koska Tokmanni ja Jyski vetivät sen, kun tämä tuli julkisuuteen ja rupesi kohisemaan tämä asia, niin Tokmanni ja Jyski molemmat niin kuin veti pois ton tuotteensa ja lakkasivat niin kuin tuon maton myymisestä. Mutta voidaan sanoa, että tämä on vähän kyseenalaista, että olisiko tämä saanut tekijänoikeuden suojaa, tämmöinen matto ei välttämättä olisi. Ja sitä varten se jäi vähän auki, mutta tämmöisiä keskusteluja voidaan käydä ja tekijänoikeudessakin niin kuin näitä on. No, mä en nyt näitä kaikkia käy tässä sen kummemmin läpi. Täällä on erilaisia tekijänoikeusplagiaatteja vai ei. Ihan mielenkiintoisia juttuja siis kuunnella kahta musiikkikappaletta ja miettiä, että onko tämä jälkimmäinen plagiaatti tuosta ensimmäisestä vai eikö se ole. Niin nämä on tällaisia, mäpäs teen vaikka sen, että pistetään tuo tuonne chattiin toi linkki, niin otatte, jos haluatte talteen. Paitsi mun täytyy varmaan tehdä, mitäs mä saan sen chatin täältä auki. Yläreunasta keskustelu. Joo, niin on. Sieltä se löytyy. Kiitos. People layout oppimissakin. No niin. Paitsi, että ei ole. Kato, mun täytyy tehdä nyt niin, että mä stop sharing, jotta mä saan sen chatin näkyville. Tuolla. Noin. No tuossa on vaan tommonen linkki. Jos haluatte ja kerkiätte, niin voitte käydä katsomassa sen jossakin vaiheessa. Please, ei nyt, mutta sitten jossakin hetkessä, niin voitte käydä tsekkaamassa, että miltä noi kaksi kappaletta esimerkiksi kuulostaa ja olisitteko sitä mieltä, että toinen on plagiaatti toisesta vai ei. Mutta näistä käydään paljon oikeutta ja riitaa näistä tekijänoikeuksista, että mikä on ja mikä ei ole tekijänoikeus. Sitten on näitä lähioikeuksia, jotka sitten niin mä en nyt oikeastaan sen kummemmin tuossa perehdy. Mallisuoja on sitten tämä kolmas IPR, mitä kannattaa pohtia, että jos teillä on tämmöinen design, jota te olette tekemässä ja haluatte designia suojata, niin mallioikeuden avulla tämä voidaan sitten suojata, tämä kyseinen malli. Mallin täytyy olla semmoinen niin kuin ainutkertainen ja uusi. Siinä pitää olla jotain tämmöistä niin kuin esteettistä näkökulmaa ja sitten se suojaa sitä nimenomaan sitä ulkomuotoa, jolla sitten haluatte. Ja sen ei tarvitse, siis siinä on tämmöinen grace period, että periaatteessa se voidaan, vaikka se olisi julkistettu 12 kuukauden sisällä, niin se voidaan silti vielä suojata myöskin rekisteröimällä tämä malli, joskin se on pikkusen semmoinen, että ei kannata kauhean pitkään odotella, mutta voi niin kuin kokeilla vähän markkinoilla, että miten se malli toimii. Ja mallisuoja on saatavilla aina 5 vuodeksi kerrallaan ja se on uudistettavissa 4 kertaa, eli maksimissaan 25 vuotta on sitten niin kuin mallisuojan olemassaoloaika. Kokonaisia tuotteita voi mallisuojata tai yhdistelmiä, tuotteen osia tai komponentteja. Toiminnallisuuteen perustuvaa ominaisuutta ei voi mallisuojata, eli avaimessa niin kuin ei voi avaimen kärkiosaa ei voi mallisuojata, koska sen muoto perustuu toiminnallisuuteen, eli sen täytyy avata lukko, niin sitä ei voi niin kuin mallisuojalla suojata. Avaimen tuo peräosa, niin siihen voi periaatteessa kyllä halutessaan tehdä joku hyvän designin ja suojata sitten sen. Tuossa on muutamia esimerkkejä siitä, että kun haettiin tällaista mallisuojaa tämmöiselle ikkunakahvalle, niin sitten korkein hallinto-oikeus sitten hylkäsi, siis valitus meni korkeimpaan hallinto-oikeuteen asti. Ja sielläkin tuli hylky tälle hakemukselle, koska oli Abloin vastaava rekisteröity malli, sitten oli rekisteröity malli tämmöisestä ja rekisteröity malli tämmöisestä.
niin nämä oli niin kuin esteenä sille, että ei voi, toi on liian samanlainen ja sekoittumusvaara on ilmeinen, niin tämä ei mennyt läpi. Että tällaisia sieltä löytyy. Nyt täytyy vaan muistaa, että tosiaan niin kuin mallisuoja ja tavaramerkki on tärkeitä siinäkin, että siis tuoteväärennökset on valtavaa bisnistä. Että 119-120 miljardia euroa on Euroopan tuoteväärennösbisnis vuodessa. Et Eurooppaan tuodaan tuoteväärennöksiä ihan tolkuton määrä. Ja se on nyt, millä nyt sitten erotat, niin nämä on niin kuin sellaisia tekijöitä, että jos ei ole rekisteröityjä tavaramerkkejä tai rekisteröityjä malleja, niin et voi edes tehdä mitään. Sitten jos niin tuut markkinoille ilman rekisteröityä mallisuojaa tai tavaramerkkejä jo Kiinalla, niin lähettää sitten tänne kilpailevan tuotteen, niin ei ole mitään tehtävissä. Mutta jos sulla on rekisteröinnit kunnossa, niin sä voit pysäyttää sen rajalle, jos keksit ja huomaat ja löydät. Keksintöjen suojaaminen on sitten vielä tämmöinen iso juttu. Mä en tässä hirveän syvälle lähde menemään, mutta patentti ja hyödyllisyysmalli on niitä työkaluja, joita tässä käytetään. Patenttihan on siis Yhdysvalloissa nimeltä utility patent. Ja sitten taas toi mallioikeus Yhdysvalloissa on design patent. Ja tämähän on aina, kun leijonan luolaa katsotte ja sitten ne kysyy, että is this patented? Ja se sanoo, yes, this is patented. Ja sitten käykin ilmi, että se on design patent. Ja se on aina semmoinen, että se on vain niin kuin mallioikeus. Että se ei olekaan semmoinen kuin teknologinen ratkaisu, joka on suojattu, vaan se joku malli on siinä suojattu, niin se aina on vähän semmoinen disappointment siinä. Mutta nämä terminologiat vähän maittain vaihtelee. Ja tosiaan patentti ja hyödyllisyysmalli on niin kuin teknologian suojaamiseen liittyviä menetelmiä täällä. Patentti on käytännössä, niin se on se, että kun teet keksinnön, kun oivallat uuden tavan tehdä jokin asia ja sitten teet siitä patenttihakemuksen, niin siinä patenttihakemuksella sinun pitää avata se sinun keksintösi niin, että kuka tahansa alaan perehtynyt ihminen kykenee sen perusteella toteuttamaan. Mutta sitten niin kuin vastapalvelukseksi yhteiskunta antaa sulle maksimissaan 20 vuoden oikeuden käyttää itse sitä ja kieltää kilpailijoita käyttämästä sitä sinun keksintöäsi. Mutta se paljastaminen täytyy tehdä ja se täytyy tehdä kunnolla niin, että se osataan käyttää, koska jos se sitä tee kunnolla, niin siitä ei saa patenttia. Mutta patentti on hyvä ja varmaan niin kuin tavallaan näiden IPRien kuningas on tämä patentti, koska se on kallein. Ja se on myöskin tunnetuin varmaan, no tavaramerkki on tietysti ehkä jollain lailla tunnettu, mutta patentti on kuitenkin semmoisen kuin teknologisen innovaation perusta. Ja ihan ehkä niin kuin kuriositeetin vuoksi on hyvä ymmärtää, että kun patenttijärjestelmä 1800-luvulla on käynnistetty, niin tuossa on suurin piirtein patentointitrendit ja toi Kiinahan tähän peliin, kun lähti mukaan tuolloin jo 2000, siis 1984 Deng Xiaoping sanoi Kiinassa, että me tullaan mukaan maailman markkinoille. Ja sillä päätöksellään Ping toi miljardi kiinalaista maailman työmarkkinoille. Ja sehän niin kuin käynnisti tämmöisen ilmiön, joka nimi on globalisoituminen. Ja se käynnisti maailmankaupan ihan uuden kehitysvaiheen ja se käynnisti myöskin Kiinan teknologisen kehittymisen, kun länsimaiset yritykset kilvan rakensi ne joint ventureita, koulutti kiinalaisia, antoi niille tietotaitoa, teknologiaa ja kiinalaiset otti kaiken iloisesti vastaan ja kehitti oman bisniksensä ja oman maailmansa. Ja tässä me nyt ollaan. Kiinalla on valtava rooli maailmantaloudessa ja sen patentointiaktiivisuus on aivan omaa luokkaansa. On eri asia, onko nämä kaikki ihan kunnollisia patentteja, se ei ole välttämättä ihan selvä, mutta niin kuin ehkä pari viikkoa sitten luitte, niin Newsweekhän oli löytynyt pari kiinalaispatenttia, jossa ne on muun muassa patentoineet laivan perässä raahattavan ankkurin, jolla katkotaan merikaapeleita. Että siellä tämmöisiäkin kivoja patentteja löytyy sieltä Kiinan patenttiviraston tilastoista, että oho, ja kaiken näköistä tapahtuu, mutta Kiina on merkittävä peluri ja sitä varten niin kuin mitä tahansa teknologista keksintöä teettekin, niin
älkää nyt ajatelko, että jossain Kiinassa mitään tiedetä. Kyllä ne tietää, ne tekee tosi paljon tätä kehittämistä ja maailman kehittämisen painopiste on vahvasti siirtynyt pois Euroopasta yhtäältä Yhdysvaltoihin ja yhtäältä Kiinaan. Ja se on kyllä valitettava tosiasia. Tämä on meidän yhteinen ongelma kaikilla. Nyt patentointireittejä voidaan, mutta mä luulen, että mä en noita nyt lähde kauheasti katsomaan. Mikä se patentti on, niin se on oikeastaan se on dokumentti. Siis tehdään patenttivirastolle tämmöinen patenttihakemus, jossa meillä on, niin kuin, voisi sanoa, että siinä on 4 semmoista tärkeää osaa. Siinä on tämä niin kuin abstrakti tämmöinen yhteenveto ja tämmöinen niin kuin etusivu, jossa on tätä tietoa. Sitten meillä on tämä niin kuin tarkempi kuvaus siitä, että mikä tämä keksintö oikein on, miten se toimii ja kuinka se valmistetaan. Sitten on yleensä jotain piirustuksia ja sitten kaikista tärkein on tämä vaatimukset siinä patenttihakemuksessa ja sitten siinä patentissa. Ja sitten ne vaatimukset määrittää sen oikeudellisen suojan, että miten se keksintö on suojattu. Nämä patenttivaatimukset on se niin kuin ydin ja sydän tässä koko patenttihakemuksessa. Ja tämäkin on semmoinen dokumentti, että älkää nyt itse lähtekö. Jos teillä on teknologinen keksintö, niin ottakaa siihen asiantuntija-apuun kirjoittamaan tämä hakemus, koska jos te kirjoitatte tämän itse, niin te ette osaa kirjoittaa niitä vaatimuksia sillä lailla, kun ne järkevästi pitää kirjoittaa. Ihan varmasti ei osaa. Ja silloin siihen niin kuin parasta on ottaa semmoinen asiantuntija, joka kykenee sen kirjoittamaan, jolla on kokemusta siitä hommasta. Siis minä en kirjoita näitä hakemuksia, mä en ole se asiantuntija, mutta patenttiasiamiehet hoitaa sen jutun ja ne osaa kirjoittaa näitä hakemuksia erittäin hyvin, niin todella vahvasti suosittelen, että näiden apua käytätte. Patenttitietokannat on sitten, tämä on hyvä juttu, tämä on tosi mielenkiintoinen, koska jos me mennään, katsotaan tuosta nyt vaikka Espasnet on tämä niin kuin yksi näitä isoja, siis me voidaan ottaa erilaisia patenttitietokantalähteitä, patents.google.com, niin tämä on kaikista simppelein, tämä on yksinkertainen käyttöliittymä Googlen patenttitietokanta. Jos mä vaikka sanon tuohon, että bicycle, niin mä saan tältä niin kuin yli 100 000 tulosta, no joo, kiva juttu, ja siis tämähän on se patenttitietokantojen iso ongelma. Kuka tahansa voi löytää 100 000 tulosta patenttitietokannasta, mutta menepäs ja löydä 15. Niin sit ootkin jo aika guru. Niin kun se, että kaventaa tätä jättiläismäistä massaa siihen niin kun hallittavissa olevaan määrään, niin tämä on se taito, jota meillä yleensä ei ole niin kun patenttitietokantoja käytettäessä. Mutta tämä Google Patents, triviaali sana bicycle, tuossa Espasnet on tämä niin kuin tämmöinen, tännekin voi kirjoittaa jonkun bicyclein, jos haluaa, tai sitten mä voin laittaa tähän vaikkapa, että single photon lidar 3D modeling, tällä lailla, niin, ja sitten se kysyy, onko mä ihminen, niin sitten mä löydänkin jo 787 tulosta. Tämäkin on liikaa, mutta tämä on kuitenkin jo selvästi hallittavampi kokonaisuus. Näistä niin kun, se tieto, mitä näistä löytyy, niin tämähän on niin kun älyttömän jännä ja mielenkiintoista, koska otetaan taas tuo. Oliko mulla täällä? Se ehkä ei ole tässä nyt mulla mukana, mutta joo, no ehkä mä en nyt noihin mene kauheasti, mutta periaatteessa se tieto, mitä täältä löytyy, niin siis löydät kilpailijatietoa, otetaan vaikka tuosta noin, niin kun löydät, että missä maissa niitä patenttihakemuksia on tehty, millä kielillä, miten niin kuin ajallisesti nämä niin kuin kehittyy näiden hakemusten määrät. Single photon lidarista näyttää olevan, että tämä nyt on aika uutta teknologiaa, tätä ei ole mitään kovin vanhaa.
sitten nämä niin kuin patenttiluokat, että nämä patentit luokitellaan teknologian mukaisesti, niin tästä löytää vaan sen, että okei, mä voin katsoa lisää tuosta luokasta noita patentteja. Mutta sitten löytyy esimerkiksi, niin kuin, että ketkä on hakijoita. Velo 3D, mutta sitten täällä löytyykin taas iso määrä tämmöisiä kiinalaisia, jotka, siis nämä on nykyään kun hakee patentteja, niin suurin osa on aina kiinalaisia, mitä löytää. Tosin applicant country, niin US näyttää olevan tosiaan niin kuin kaikista suurin täällä ja Kiina tulee vasta kakkosena tässä teknologiassa. Suomessakin näyttää olevan joku. Apply, katsotaan kuka Suomesta on tässä. Missä se on? Tuleeko se tähänkin näkyviin? Tulee. Aha, no tämä on kuitenkin Nvidia, joka on sen patentin hakijana. Se on vaan tuonut sen Suomeen myöskin voimaan tämmöisen kyseisen patentin. Mutta joo, että patenttitietokannat antaa hurjan määrän tietoa. Ja voisi sanoa, että tämä on niin hyödyllistä siinä, että joskus 60-luvulla semmoinen yhtiö kuin Siemens teki hyvää teknologista kehittämistä, mutta Siemens kun patentoi niitä tuotteita, niin se ei viittinyt laittaa patenttia Neuvostoliittoon voimaan. Ja sitten Suomi oli semmoinen mitätön markkina-alue, niin ei siinä kannattanut patenttia laittaa voimaan. No Suomessa sitten tämmöinen silloin pienehkö yhtiö kuin Nokia keksi tämän asian ja otti Siemensin patenteista niitä teknologisia keksintöjä, ryhtyi valmistamaan niitä Suomessa ja viemään niitä Neuvostoliittoon. Ja teki aika hemmetin hyvää bisnistä. Ja se oli aivan laillista ja aivan oikein, koska siis patenttisuoja ei ollut voimassa näissä maissa, niin sen saattoi tehdä. Joten tekin voitte löytää patenttitietokannasta semmoista teknologiaa, jonka suoja ei ole voimassa siellä, missä te haluatte toimia, sen kun käytätte. Se on teille ilmasta tietoa. Sitten vaan täytyy osata löytää niitä teidän teknologia-alueiden patentteja ja niitä dokumentteja ja lukea niitä, osata lukea niin, että mitä näissä oikeastaan sanotaan. Ja nämä on niitä niin kuin hankalia juttuja, mutta me ei mennä tänään niihin sen syvemmälle. Juhani, sellainen kysymys, että missä kohtaa otetaan kysymykset? Meillä on noin vartti aikaa. Mä just olen sitä kanssa katsomassa, että Mahtava juttu. Mä menen tämän nyt sillain nopeasti loppuun tässä, että patentit oli tämä, sitten on liikesalaisuudet ja know-hown suojaaminen. Kaikki tietää Coca-Colan reseptiasian. Kaikki tietää, että se on niin semmoinen, että sehän on liikesalaisuus. Se on Coca-Colan kassakaapissa edelleen tänä päivänä ja kaikki ne, jotka tietää sen reseptin, niin niillä on kauhean tiukat sitoumukset. Ja liikesalaisuus on tärkeä tapa suojata teidän innovaatiota ne tietyissä tapauksissa, mikäli se on semmoinen, että sitä ei voi niin kuin siitä tuotteesta suoraan nähdä, että mikä se on. IP-johtamiseen mä en nyt mene sen syvemmälti tuossa noin, mutta mä käyn vielä tämän läpi, mistä saa apua. Eli nyt kun tämä toivottavasti herättää teille vähän ajatuksia ja näkemyksiä, että näihin asioihin voisi ehkä niin kuin perehtyä vielä lisääkin. Niin good news, siis ensinnäkin mä tuosta Location Innovation Hubista jo kerroinkin, ja Location Innovation Hub tarjoaa myöskin ihan maksutonta konsultointia, ja jos nyt sitten siellä on erilaisia palveluita, mitä tarjotaan, ja jos nyt vaikka sitten otetaan, jos joku haluaa ottaa tuosta QR-koodista screenshotin, niin se sopii. Ja silloin voi siihen kautta päästä siihen hakemukselle, jonka kautta voi täyttää ja sitten saada niin kuin sieltä käynnistää tämän prosessin, että saa sitten niin kuin lisäkonsultaatio näistä asioista. Toinen mahdollisuus on mennä vaikka Keksintösäätiön sivuille ja katsoa sieltä hankkeet ja Location Innovation Hub, niin sieltä löytyy se lomake myöskin. Tai sitten pistää mulle viestiä. EU-IPO-rahoitus on tämmöinen rahoitusinstrumentti. EUn aineettomien oikeuksien virasto tarjoaa 90% tuen tämmöiselle IP-scan-palvelulle, joka sitten käy teidän kanssa läpi syvemmin näitä IP-asioita. PRH hyväksyy ja valtuuttaa nämä palvelun tarjoajat. Mä oon niistä yksi.
mutta siellä on toki paljon muitakin ja voitte valita ja katsoa, jos haluatte tuohon lähteä mukaan. Että nyt 3. helmikuuta aukeaa tämä uusi ohjelmakausi EU-IPOlla ja sen jälkeen sieltä voi ryhtyä niitä hakemaan. Keksintösäätiöllä on tämmöinen ideajalostamokonsepti kehitteillä ja tämä IPEDU ideajalostamo FI-alusta, niin se on nyt tämmöinen uusi alusta, jolla halutaan kokeilla, että miten me saataisiin tämmöisiä, tämä on nyt vasta ihan testikäytössä tällä hetkellä, mutta täältä voitte sitten vähän tutkailla, että haluatteko muotoilua ja sen suojauksia ja mallisuojaa lähteä niin kuin tarkastelemaan ja sitten mitä täältä niin kuin löytyy. Patenttiasiamiehet antaa erittäin hyviä suosituksia. Toki täytyy muistaa, että heidän bisniksensä on se patenttihakemusten tekeminen ja IPR-hakemusten tekeminen, jolloin tietysti niin kuin se, että itse pitää kuitenkin funderata, että haluaako lähteä ja paljonko on budjettia tähän ja näin, mutta että niiden palveluita kannattaa käyttää. PR:lla on neuvontapalveluita, joita kannattaa käyttää. Kehittämisyhtiöt, alueelliset kunnalliset kehittämisyhtiöt, Bristec tarjoaa monipuolisia palveluita. IPR-osaaminen ei välttämättä ole jokaisella ainakaan ydinosaamista, mutta osaajia tunnetaan ja verkostot on kyllä hyviä, että kannattaa niin kuin. Ja sitten jos rahoittajien kanssa pääsee puhumaan, niin VC:t ja bisnesenkelit mielellään kyllä kertoo, että mikä puuttuu ja mitä pitää kehittää. Tämä olisi varmaan tässä.